Moi kaikille Susiengi-faneille. Tässä kirjassa löytyy tietoa myös esimerkiksi siitä, että missä Ari Tammivaara ja Henry Detman minulle tarjosivat Susiengin päävalmentajan paikkaa. Tässä kirjassa on kivoja tarinoita, mutta yksi tarina, mikä tulee, niin on mun susikaste Georgiasta. Ja menkää lukeen, niin saatte vähän tietoa Susiengin sisäpiiriin, sanotaan näin. Että ei ole kaikki vaan, mitä tapahtuu koriskentällä, vaan myös mitä tapahtuu koriskentän ulkopuolella. 2005 oltiin jälleen kerran tiputtu vikassa ottelussa noususta A-sarjaan ja silloin käytiin lyhyesti joukkueen kanssa illallisen yhteydessä läpi, että kun seuraat karsinta alkaa, niin silloin pitää nuoriso-osasto ja muidenkin pitää olla valmiina ottamaan seuraava askel, jotta voidaan unelmoida sitä A-sarjan paikasta ja sitä kautta kisoin pääsemistä, ja kirjastet näkee, miten kävi. Vamos Sveitsi-peli. No siis totta kai pelattiin varmaan yksi susihistoriaa huonoimmista ensimmäisistä puoliajoista. Ja en mä tiedä, kyllä se nyt otti vähän kunnian päälle siinä puoliajalla. Ja sitten alkoi peli. Jos nyt muistan oikein vielä, että me ei tehty kyllä kovin montaa koria. Meillä oli ehkä joku 18 pinnaa puoliaikaan mennessä ja sitten tehtiin kuitenkin niinku varmaan toisen puolella 60, en muista, mutta alkoi rullaa, että kyllä se niinku, yleensä siinä vähän voi käydä silleen, että sitten toinen jengi vähän kusahtaa ja me vedettiin hyvin, että itse sai heito osuun ja Ilari pelasi hyvin ja muutama hällijuppikin siinä saatiin mädille, että kyllä se niinku peli heräsi siinä ja sitten meillä oli myös kiva ihan Suomi kannattus joukko siellä kanssa, niin oli se nyt siistiä voittaa, että puhuttiinko siinä jotain, että oltaisiin jostain mukamassa B-kisoissa karsimista? Mä en tiedä. Mua ei kiinnosta tämmöiset jutut oikeastaan. Mä vaan mietin siitä peliä siinä niin, mutta joo, sanotaan, että onneksi tuli onnistumisia itselle ja muille, niin saatiin käännettyä se voitoksi.